Joo. Pönäkkäpekkahan se täällä taas, hei. Ajattelin höyryttää auki seuraavan kirjeen. Ja katsotaan, kuka on se onnellinen, joka on onnistunut osumaan tähän saumaan, missä minä höyrytän tämän kirjeen auki. Jaha. Tämä kirjeen on lähettänyt itse herra Pulkkinen suoraan kyselykisasta. Tämä kirje on osoitettu suoraan Anna-Kaisa Hermoselle Helsinkiin. Jaha. Helsinkiin. Ja katsotaan, mitä kirje sisältää. Heippa Hermunen, aloin tässä kirjoittelemaan sinulle, koska minua ärsytää, tältä puuttuu T, ärsytää eräs asia suuresti ja voimakkaasti sinne sinun kyselyohjelmassasi. Asia, mikä minua suunnattomasti on viime aikoina kaivellut, on se, että kun sinun ohjelmassa vierailee paljon julkimoita, melkeinpä voisin väittää, että laidasta laitaan kaikki julkimot ovat sinun ohjelmassasi käyneet jo haastattelussa. En minä vihjaa, mutta pieni juttu vaan, että minkä ihmeen takia siinä ohjelmassa koskaan ei ole herra Pulkkista voitu vaivautua haastattelemaan. Kaikkia kuuleekin. Sen verran tässä vaan ajattelin sinulle kirjoittaa, että kyllä minulla vapaapäiviä sen verran olisi, vaikka minä nyt olikin käymässä yhtä aikaa joka paikassa, että kyllä sinä voisit joskus minua kuitenkin jonkun verran haastatella. Että tämmöisin terveisin. PS, sitä paitsi sinä olet aika seksikäskin nenäsi myöten. Keu. Joo, että tämmönen kirje tässä on sitten.